Eli täällä sitten nyt ollaan tämän verkkosivujen tuotannon kilpailupaikan vieressä ja tässä ihan vieressä seisoo myös tämä kyseisen aiheen coachi Korhonen. Mitä täällä nyt sitten käytännössä tapahtuu tai mitä tuossa taustalla on menossa? Siinähän meidän kilpailija työskenteleekin ahkerasti. Eli siinä Matias toteuttaa tällä hetkellä Windows 8 ohjelmointitehtävää, joka on noin tunnin mittainen. Ja kaikkinensa nämä tehtävät aina liittyy johonkin tuollaiseen niin kokonaisuuteen. Eli tämmöisen verkkosivujen kokonaisuudessa se koostuu suunnittelusta ja sitten erilaisista toteutuksista. Eli käytännössä ei tehdä pieniä palikoita, tällaisia osatehtäviä pelkästään niin kuin erikseen, vaan se kokonaisuus sitten viime kädessä ratkaisee tämän kilpailun. Ja jos se nyt sanotaan, niin yksi tärkeä asia tässä on kuitenkin dokumentointi myöskin siitä kilpailussa, jota jatkuvasti kannattaa tehdä tuossa kilpailun edistymisen aikana. Ja nyt ainakin tuon vilkaisun perusteella niin Matias on hyvin tuossa mukana. Ja tosiaan muodostuuko sitten tämän koko ensimmäisen varsinaisen kisapäivän tehtävä tuosta Windows 8-sovelluksesta vai kuuluuko tähän sitten vielä jotain muutakin tuossa iltapäivän puolella? No siinä tuo suunnittelu on ollut aamupäivän osuus, sitten on tämä erillinen tehtävä ja sitten tämmöisten niin kuin varsinaisten niin kuin sen sivuston rakenteen toteuttaminen alkaa tänään. Eli se on kokonaisuus, niin sitä ei voi niin kuin muutamassa tunnissa tuottaa, vaan siihen se kokonaisuus vaatii tämän käytännössä silloin 2,5 kilpailupäivää. Eli viimeisenä kilpailupäivänä noin, oliko se 11:30 loppuun nämä kilpailut? No, tänne jäädään sitten jännittämään, että mitä tästä lopulta tulee.